Se olisi perjantai. Se olisi perjantai. Laplancin kevään viimeinen päivä. Lähdetään kesälaitumille sen jälkeen. Kummeliteemalla, kun vaikka on perjantai, emme ole vielä lomalla. Tietäjät tietää. Siitä on hyvä lähteä. Kyllä lähtee. Kyllä lähtee. No niin, aloitetaan. Tää päivä nyt teillä on mahtava keli tänään ja porukkaa varmaan liikkeellä paljon, niin tänään voitaisiin käydä sitten raamapotilasta vähän ja tukemisvälineitä siihen liittyen. Niin se olisi päivän agenda. Semmosta. Kuulostaa hyvä. Anssi Hapuli, ensihoidon lehtori Lapin-ammattikorkeakoululta ja 13 vuotta nyt ollut 4 eri sairaanhoitopiirialueella. Jauhosen Anna-Liisa, kehittäjä ensihoitajana toimin tässä Laplanssi-projektissa ja tänä vuonna tulee täyteen 15 vuotta ensihoitoa tässä Etelä-Karjalan alueella. Laplanssi on Lapin-ammattikorkeakoulun ja Etelä-Karjalan hyvinvointialueen yhteistyössä tehty liikkuva ensihoidon opetusympäristö. Tää lähti aikanaan, kollegat oli vierailemassa Johannespurissa ja siellä oli sitten tämmönen samanlainen konsepti ja sitä sitten päätettiin ruveta täällä jalostamaan ja nyt sitten Etelä-Karjala innolla lähti tähän mukaan. Käytännössä on normaali opiskelijaharjoittelu, mutta nyt pystytään paljon tehokkaammin tuomaan se opiskelijaohjaus ja ehkä tiettyihin asioihin panostamaan enemmän. Joka viikko meille tulee uusi opiskelija ja toimin siinä toisena ohjaajana. Eli jatkuvasti meitä on 3 siinä autossa. Vuorossa meillä on mukana ensihoidon lehtori, joka tuo siihen pedagogisen näkökulman, siihen opettamiseen, varsinaiseen ohjaamiseen. Sitten meillä on tämä kehittäjä ensihoitaja, joka tuo sitten tämän alueen ammattitaidon ja toki oman hoitoisen ammattitaidon mukaan siihen ohjaukseen. Ja sitten meillä on opiskelija, tärkein kappale, mikä sitten sillä omalla oppitiedon halullaan, niin tekee sitä hyvää kokonaisuutta. Opiskelijalle tämä on erinomainen tilaisuus harjoitella käytännössä tätä ensihoitajan työtä. Laplanssissa ollaan samalla tavalla hälytysvasteessa kuin meidän muutkin yksiköt. Se oli yleistilan laskua, lähdetään katsomaan. Mä oon Hilppa Luoma ja mä oon 3. vuoden ensihoitaja-opiskelija. Suoritan tällä hetkellä harjoittelua Laplanssissa. Vähän epäselvillä tiedoilla taisi olla se. Ei kiireellinen yleistilan lasku. No, katsotaan, mikä siellä on tilanne. Teet ensiarvion ja siirryt haastattelemaan. Mietit silleen, että sinulla on riittävästi tietoa tueksi siitä päätöksentekoa. Päivää. Päivää. Ei ole mitään hätää. Mikäs nyt on sitten muuten ollut vointi? Onko tää nyt ollut tämmöistä useamman päivän? Me laitan tuohon nuo mittaukset päälle, katsotaan vielä sykettä, tarviiko sitä hidastamista miettiä. Ja kun tää monitorillakin näyttää välillä ihan rauhalliselta, vaikka se näyttää isoa lukemaa. Vapina varmaan tekee. Niin varmasti tekee omansa. Mutta on se niinku, siis on se kiihtynyt. Laitetaan teille suoniyhteys sinne. Pistetään tuohon kämmeneen. Sitten pistää. Neula pöydällä. Neula pöydällä. Hyvin vetää. Meillä on suoniyhteys. Neula pois. Edelleen flimmeri, 1 kammio ekstra tuolla on. Ja vähän tulee 4, 5, 6 ehkä millilaskua. Käytiin tämmöisellä ei-kiireellisellä, epäselvällä yleistilan laskutehtävällä ja siellä iäkkäämpi rouva tämmöistä muutaman päivän kestänyttä vapinaoiretta, joitakin epäselviä kiputuntemuksia. Ja sivulöydöksenä häneltä tämmöinen ei niin vaarallinen rytmihäiriö ja eteisvärinä nimeltään ja se on hänellä olemassaan ja lääkitys siihen, mutta tällä hetkellä nyt turhan nopea, niin vaatii jatkoselvittelyjä. Sitten ollaan perillä. Siirretään teidät tuohon petille. Rissu laskee. 1, 2 ja 3. Parempaa vointia, rouva. Laplanssissa meidän on tarkoitus kehittää opiskelijoiden harjoittelua täällä kentällä, mutta toki myös tarjota niitä työelämävalmiuksia ja sitä kautta sitten se työelämään siirtyminenkin tulee olemaan helpompaa. Opiskelijat, ketkä tulee tähän Laplanssi-viikkoon, on siinä vaiheessa opiskeluita, että siinä on noin 1,5 vuotta jäljellä, eli on suhteellisen pitkällä opinnoissa. Tämähän on hyvin tiivis viikon jakso, missä käydään paljon asiaa, mutta myöskin se kehitys on nopeampaa sen viikon aikana, kun se tapahtuu joka päivä. Tässä on hyvä, kun on myös se oma opettaja, niin he tuntevat sitten jo entuudesta ja tietää niitä jokaisen omia vahvuuksia ja ehkä sitten niitä kehittämiskohteita, niin antaa kyllä paljon tämä jakso. Mun mielestä parasta tässä niin varsinkin liittyy tähän omaan rooliin on se, että kun on päässyt näiden opiskelijoiden kanssa kampuksella ja työskentelemään niin teoriaopinnoissa, eri harjoituksissa, simulaatioissa, niin tämä on niin hieno tavallaan nähdä myös se heidän kehityskaari, miten on kehittynyt siitä. Monen kanssa ollaan oltu niin ensimmäistä kurssista lähtien nähty ja sitten nyt näkee mitä heistä on tullut ja mitä voi kuvitella, mitä vielä tulee kehittymään. Niin se on ehkä semmoinen hieno, tulee semmoinen ylpeä isäolo välillä.
Meidän ensihoitaja-opiskelija Hilppa on tuolla edessä työparin kanssa. Ja me on täällä kontissa takapiruna. Eli me saatiin tehtävä tämmönen muu sairastuminen kautta YT-lasku. Esitietona oli, että 2 kaupan välissä istuu väsyneenä rollaattorin päällä. Mennään katsomaan, mikä on voinnin vetänyt väsyneeksi. Nyt kun potilas on ulkona, varmaan halutaan autoa sisälle sitten tutkittavaksi. Kun vielä vesisadekin tähän Kyllä se pitää kelikin huomioida, että toki välillä. tarpeen mukaan. Niin, välillä joudutaan niissäkin toimimaan. Sinäkö olit? Ei kanna jalat vai? Okei. Onko tätä nyt kauan ollut tätä, että jalat ei meinaa toimia? Tänne oot päässyt kuitenkin. Minkä aikaa sä oot istunut tässä nyt? Eli pitkään ei ole jalat ollut toimimatta. Niin minkä verran sä olit nyt sitä alkoholia ottanut? Viikon verran. Et oo nyt loukannut ittees mitenkään. Joo. Ruvetaan pohtimaan, mitä me tehdään. Mikä sinun oma ehdotus olisi? Ai jaa, no semmoista meille ei Meillä ole. ei ole hoito-ohjeita semmoisia, eikä mielellään toteuteta. Niin No jos myö pohditaan silleesti, niin mietitään kaikkia tutkimuksia, mitä otettiin, niin siis semmoista päivystystä tarvittahan sulle ei oo. Tähänhän sä oot päässyt kuitenkin kävelemään tuolla sun rollaattorin avulla. Ei tässä ole mitään perustetta muuta kuin se, että sä et pärjää nyt tuolle omilla voimilla ja muuta, niin et sä pärjää tolleen kotona, että se pärjää ulkotiloissa ja voit kaatua pahemmin ja sitten voi tulla pahempaa vahinkoa, niin sitten pitää mennä sinne päivystykseen. Iäkkäämpi herrasmies. Kauppaasti päässyt, mutta sen jälkeen sitten voimat loppunut. No ainoastaan mikä oli, niin yksinkertaisesti jalat ei hänellä kantanut ja että vietiin hänet sitten päivystykseen, että jos siellä jalat voimistus ja herran promilletkin sitten hän laskisi ja vointi sitä kautta sitten vähän helpottuisi. Sitten hän pääsee sieltä kotiutumaan vähän parempi vointisena ja paremmilla jaloilla. Ja viikon verran sanoi, että oli nyt alkoholia juonut. Kipuja alaselässä ja lonkissa. Tietyllä tavalla haastava keikka, kun isona tekijänä oli siis päihtymys, mutta kun sitten on taas se, että päihtymys plus sitten tuo huono lihaksisto, huono liikkumakyky, niin ei pärjää missään muualla. Ei sitä voi sitten niinkään jättää. Vähän semmoinen kuin ennaltaehkäisevä hoitoon ohjaus. Itse tehtävillä, varsinkin tämmöisillä kiireettömillä tehtävillä, niin käytetään paljon enemmän aikaa opiskelijan kanssa, että vedetään yhteen niitä asioita ja niitä ajatuksia. Ja siinä kohtaa toki potilaalle sanotaan, että nyt vähän hetki tässä tuumaillaan ja jokaisen tehtävän jälkeen niin käydään opiskelijan kanssa tarkasti läpi edellinen tehtävä, että löydetään niitä oppimiskokemuksia sieltä ja missä itse onnistui ja saa suoraa palautetta sen tehtävän jälkeen. Hain opiskelemaan ensihoitoa, koska tämä on tosi tämmöinen käytännönläheinen ammatti. Eikä ei tiedä, mitä vuoro tuo tullessa. Hyvä ensihoidon opiskelija on sosiaalinen, että löytyy niitä vuorovaikutustaitoja. Ja tokihan siellä semmoinen ajanmukainen tietotaito tiettyihin juttuihin on hyvä olla. Mutta tavallaan, että se ihmisten kanssa toimeen tuleminen ja sosiaalinen vuorovaikuttaminen, se on ehkä se tärkein juttu tässä ammatissa minun mielestä. Ennen kaikkea se, että uskaltaa ja ei pelkää sitä epäonnistumista, vaan että tämä on nyt se turvallinen ympäristö, harjoitella niitä asioita. Ja sitten yhdessä mietitään niitä ja sitä kautta se oppiminen tulee. Sitten, että kun ne vielä loput opinnot suorittaa, he on sitten niitä meidän tulevia kollegoita ja tekijöitä, kenen kanssa sitten kentällä yhdessä ollaan. Hälytysilmoitus. Etelä-Karjala 323 702 Aarne. Potilas makaa bussipysäkillä. Ei herää käsittelyyn. Ilmavirta tuntuu. Ilmoittaja poistunut paikalta bussin lähdettyä. No niin, saatiin tähän vuoron loppuun vielä tehtävä 702 Aarne tuonne keskusta-alueelle. Siellä on henkilö, mikä ei puhelin reagoi vähän epäselvillä alkutiedoilla, mutta lähdetään vielä sinne katsomaan mikä meininki. Ja nyt vaadittiin opiskelijan kanssa paikkaa. Tulin tähän eteen, kun tämmönen vähän kiireellisempi tehtävä, niin jos tässä tulee enempää viestiliikennettä tai muuta toimintaa, niin hoidan sitten sen. Päästään kohteeseen, minä menen nopeasti ensiarvion tekemään. Ja Hilppa, kun päästään kohtaan, minä menen tekemään ensiarvion ja ottakaa työ lissunkaan vaikka peti ja hoitokamat ja deppa mukaan. Kuuleeko Etelä-Karjala 323? Häke. 323 kuulee. Uusi soitto kohteesta. Tää uusi ilmoittaja on mennyt herättelemään potilasta. Potilas on herännyt heti ja poistunut seuraavalla bussilla. Eli potilas siis poistunut paikalta. Häke. No niin, 323 kuittaa, eli potilas herännyt ja lähtenyt pois paikalta, eli meille X9. 323. Joo, eli kohteesta tulikin tieto, että siellä oli joku nyt mennyt potilasta herättelee ja olikin kokenut ihme parantumisen ja poistunut paikalta, eli meille peruutus tästä tehtävästä. Päivä olisi pulkassa. Tehtävien osilta aika semmoinen. Perustehtävä, mitä nyt meinastaa viimeinen olla jotakin, mutta ei sitten ollutkaan, mutta kaikki ei ole pelkästään hätätilapotilaita. Aurinkoisella kelillä alkoi, vaan nythän tuo vähän ripeksiä vettä, mutta eihän se meitä haittaa. Nämä aurinkoisia ihmisiä kun ollaan, niin Kyllä. ei haittaa yhtään. Hilppa tuli hyvin mukana ja hyvä tulee. Ja se rupeaa vuoro loppumaan ja huomenna on uusi päivä. Mitkä fiilikset päivästä? Hyvät fiilikset. Hyviä keikkoja kuitenkin. Kyllä, hyviä keikkoja ja rauhallisia, sait hyvää harjoitusta ja eteenpäin menee haastattelut ja tosi hyvä fiilis minullekin jäi päivästä. Mut hei, hyvä päivä.
Kiitos teille. Kyllä, hyvä me. Hyvä me. Ja hei sinä, hae meille Laapa-ammattikorkeakouluun opiskelemaan, niin pääset säkin kokemaan, miten hieno viikko tää voi olla. Nähdään.